Sieltähän tuli 4,25 €. 4,25 € jysähti. Sitten me lähdetään hakemaan täältä raikasta ja ravitsevaa. 4 tölkkiä raikasta ja ravitsevaa juotavaa. Mistä löytyy hän? Oletko sinä se, mitä olen aina kaivannut? Mutta missä olet hän? Heti hän tänne. Mites tää on mahdollista, kun täältä ei nyt löydy ES:ää? Oletko sinä täällä? Onko tämä olutosasto? Täällä pilkoittaa jo hieman punaista, mutta ei löytyä. Missä olet hän? ES, olet hukassa. Olen ES Jonne ja haluan päristä. 1. Mitenköhän tästä nyt otettaisi? Olisi kiva ottaa koko lava, kun olisi rahaa. Millähän tän nyt saisi kuskattua tästä? Tän 2 tuohon ja 2 tuohon. ES on hyvää. Energy drink video K-kaupasta. Nauttikaa huurteisen kylmänä ja päriskää illat pitkät. Nautitte varmasti tuotteen raikkaasta. Moi! Pärinää otetaan. Mä laitan nyt ton tohon, että mun loppuu vähän niinku kädet kesken. Kun mä saisin rahaa, niin mä ostasin lavallisen ja joisin sen yhdellä kerralla kai. Oottakaas, mun pitää antaa nyt K-ryhmittymälle. Mulle ei tullut muuten, tuliko mulle? Oota, mä laitan tänne plussaa, että K-kauppias tietää, että mä oon ES Jonne. Mitä, 35 senttiä? Olisiko siellä tasarahaa? Pilkottaa sellainen. Eikö siinä nyt aika lähelle totuutta ole? No. Kiitos. Nyt meillä on täällä millä päristä taas. Ja roskapussikin tuli. En mä tarvitse kiitoksia. Koska tätä rupeis saamaan K-plussakortilla 15 senttiä pörppä? Onko ollut koskaan K-plussakortilla ES Eurosopper halvemmalla? En muista. Mun mielestä pitäisi saada kampanja aikaiseksi, että Pasi Viherrahon kaltaiset ES Jonnet saatana saisivat täältä raikasta ja ravitsevaa plussakortilla halvempaa. Kiitos, moi! Nyt päristään kunnolla. Ja sekaan raikasta ja ravitsevaa koskenkorvaa.